Tänne jatketaan meidän herkullista Intia-teemaa. Tehdään tänne pinaattijuusto, eli palak paneer. Tämä tulee sitten ihan Pohjois-Intiasta. Ja ideana on se, että meillä on paljon voimakkaita aromeja, meillä on pinaattia ja sitten vielä juustoa. Että aika hauska yhdistelmä. Mutta aloitetaan siitä, että laitetaan tuonne pannuun tilkkaöljyä, kullotetaan sipuleita ja siihen sitten lähdetään noita mausteseoksia lisäämään. Laitetaan ensin keltasipulit pohjalle, tilkkaan öljyä, sitten valkosipulia, tuoretta inkivääriä. Mä oon leikannut tämmöisiä lastuja ja leikataan vielä toisen suuntaan ihan tuommoista pientä tikkua. Tämä voi toki raastaa, tai voitte käyttää inkivääritahnaa. Mutta sitä hillottua inkivääriä, kun se kaupan hyllyssä, niin sitä ei kannata käyttää. Et se on taas sitten lempi leivontaan tarkoitettu. Sipulit, valkosipulit, inkiväärit. Ja tämän jälkeen lisätään sitten mausteita. Mulla on tässä nyt juustokuminaa, joka on tosi tyypillinen mauste. Käytetään paljon näissä intialaisissa ruuissa. Meilläkin näissä monissa ohjeissa on ollut juustokuminaa. Sitten tulee garam masalaa, joka on taas mausteseos. Täällä on juustokuminaa, täällä on chiliä, kaademummaa. Aika paljon erilaisia mausteita. Nämä molemmat mausteseokset on tämmöisiä jauhettuja mausteita. Ja silloin on hyvä pyörittää täällä rasvassa vähän, niin saada oikein pehmeä ja miellyttävä aromi aikaiseksi. Sitten lisätään ihan pakastettua pinaattia. 2 pussia. Ja odotetaan, että tuo pinaatti lähtee sulamaan. Ja samalla tuo tietysti nestettä tähän ruokaa. Ja sitten me lisätään sinne hetken päästä lisää seuraavia aineita. Nyt on pinaatti hyvin hautunut siellä. Ei ole ylimääräistä nestettä enää yhtään. Me lisätään sinne ruokakerma. Ja ruokakerma hetki kiehautellaan tässä pannulla. Ja sen jälkeen sitten niin lisätään siihen joukkoon vielä no juustokuutiot. Tässä me nähdään, miten tämmöinen edullinen, erittäin edullinen raaka-aine, pakastepinaatti muuttuu hienoksi ruuaksi. Ja tästä tulee loistavan makuinen, kannattaa tehdä ehdottomasti. Nyt lisätään juustokuutiot joukkoon. Ja tämän jälkeen ei enää keitellä sitä, otetaan pois tulelta. Sekoitetaan vaan ne tänne, että ne hiukan pehmenee. Saa jäädä vähän niin kuin meidän suomalainen leipäjuusto, vähän semmoiseksi narskuvaksi. Ja nyt mä haen tuolta mun maakuoppa uunista mun naanleivät ja sen jälkeen lähdetään sitten laittamaan ruokaa esille. Tuossa on nyt naanleipää ja tämän kanssa toki sopii oikein hyvin riisi, mutta tuli sen verran kiire tuosta, kun maakuoppa uunista nousiin, että en ehtinyt riisiä keittämään, mutta ensi kerralla sitten. Meidän loistavat Intian teemat on nyt käyty läpi. Me siirrymme kohti länsimaista gastronomia, tehdään broiler gratinia huomenna. Nähdään silloin. Moi moi! To be continued.